Ja tervetuloa Rotsvoksia, tänään meillä mättökalenterissa luukku numero 5. Ja kokkaillaan tommoset erittäin herkulliset herkkusienet lohitäytteillä ja tämän näköisellä raaka-aineksella. Amerikan pekonia pari pakettia, jumbo herkkusieniä, pikkusen loimulohta, parmesaanijuustoa, savuporotuorijuustoa, pekonia sipulituorijuustoa, koskenlaskea, ruoka ja dippi, tilliä, muusta pippuria ja suola. Semmoista oli raaka-ainekset, hintaa tulee noin 30 euroa, aika kallis setti, ei tule montaa, mutta laatu korvaa määrän. Ei korvata hommiin ja aloitetaan täytteen tekemiselle. Otetaan sininen kulho. Kulho on 2 kappaletta tuoreen juustoja. Sotketaan. Sitten koskenlaskija, ruoka ja dippi, cheddaria. Sotketaan. Sitten vähän tilliä. Vähän otetaan näitä pisimpiä varsia tästä erilleen. Jees, ton verran. Heitetään sekaa sinne vaan. Sotketaan. Sitten otetaan tää loimulohipalane, meidän täytteen kuningas. Ja pikkuhiljaa käydä läpi, ettei tuu ruotoja, ja heitetään tänne sekaan. Naha voi heittää naapuri akalle jälleen kerran. Aika paljon tuli lohta, tuskin käytän enää suolaa. Sitten sekoitellaan. Musta pippuria. Ei kovin hirveesti. Siinä on ihan jees. Sitten vähän vielä raastetaan tämmöstä italialaista juustoa tonne. Ton verran. Sekoitellaan. Jääkaappiin vetäytymään. Sitten otetaan sieniä. Otetaan kanta pois ja sisuksia vähän ja huhtastaan, niin saadaan siitä semmonen tyhjä sieni. Ei karvata homma. Noin, niin lähtee tuo irti. Sitten semmoisella pienellä lusikalla käy vaan tuo reikä silleen läpi, että se on suht puhas. Jotkut laittaa nää tonne täytteeseen pilkkoon ja öljyssä pikkasen paistaa. Yleensä valkosipulin tai jonkun muun kanssa, mutta itse en nyt käytä ollenkaan. No niin, siinäpä meillä sienet nyt valmiina. Sitten otetaan täyte, ruvetaan täyttämään. Siinäpä ne täytettynä. Tämän verran jäi täytettä ylimääräistä, ei ihan hirveästi. Voi tehdä vaikka jotain voileipiä tai jotain semmoista. On nimittäin aivan 5/5 täyte. Jääkaappiin, sit ruvetaan kääriä pekoneen. Sitten kääritään pekoni. Siinä meillä ensimmäinen. Noin, sitten vaan muuta kuin tähän kaikki loputkin valmiiksi. Siinä meillä kaikki valmiina, uunissa 200 astetta ja keskilämpö, heitetään uuni. Ja antaa olla uunissa semmoisen parikymmentä minuuttia, 25-30. Katsotaan milloin näyttää hyvältä toi pekon. No niin, nyt on mennyt puoli tuntia, aika pahalta näyttää, mutta katsotaanpa. Oh my god. Odotetaan lautaselle. Tolleen, heitetään se takaisin uuniin, sitten takaisin 200 astetta ja grillivastukselle. Tämän näköisiä niistä tuli, näköjään pikkasen liian kireille jotkut vedin, koska vuoti aika paljon täytettä. Ja pikkasen on ehkä liian semmonen nestemäinen toi täyte, niin vähemmän sitä ruokadippiä, koskenlaskia, cheddaria, niin ei pitäisi palua ihan näin rankasti. Mutta ei se haittaa, hyvännäköinen lautanen silti, eiköhän maista mitä maistuu. No niin, ja siinäpä niitä meillä on oma tekemiä. Tämmösiä mättömallisia sieniä, ja tuo ei kyllä voi hyvin tuo sieni, täytyy myöntää. Ei välttämättä nämäkään maailman kauneimpia, mutta maistetaan miltä maistuu.
No niin, ja maistetaanpas yksi, että miltä maistuu. Saattaa olla aika kuuma, mutta kokeillaan. Mukavasti maistuu loimulohi ja tosi mielenkiintoinen. Tosi sopivasti maistuu tuo loimulohi. Ihanan silleen sopivan suolainen. Eipä ole kyllä hulluman makuisia nämäkään. Todella hyviä, mutta ei ehkä niitä meikäläisen parhaimpia. Sieni ei ole ihan meikäläisen lemppari juttu, mutta ne, jotka tykkää sienestä, niin suosittelen kokeilemaan. Ei ehkä ihan noin paljon kannata laittaa tuota ruokadippi cheddaria. Se valuu aika herkästi täältä pihalle, mutta tosi hyvä maun tuo tähän. Loimulohi, ehdottomasti 5/5 täällä seassa. Yllättävän hyvää. Suht kallista, mutta on ihan törkeä hyvää. Sitten tää, mikä jäi tämä tahna, niin noihin leipien päälle heitetään vaan tosta suoraan. Noin, siinä vielä muutama leipä. Siis nää saattaa oikeesti olla meikäläisen kolmioleivähaastajia. Todella hyvä, kiva rapsakkuus. Tehdäänpäs pikatesti näistä leivistäkin. Tää alempi leipä, tää on ihan pehmeä. Ai että, tää näyttää hyvältä. Nyt on hyvä makuiset setit. Tää on hyvää. Siis näille leiville ainakin 4,5/5. Ihan törkeä hyviä. Parempia kuin nää sienet. No niin, ja tämmönen luukku tällä kertaa. Et ihan mennyt putkeen, mutta onnistuttiin taikomaan ihan törkeä hyviä leipiä. Kun ne on tossa grillivastuksen alla, niin se päältä vähän kuivottaa ja pohjasta imee ton nesteeri, joten se on semmonen puoli kova, etten sanoisi. Ihan törkeen hyvää toi täyte. Suosittelen kyllä oikeastaan tekemään just samanlaisen täytteen, vaikka se vuotaakin, niin teette sit vaikka noita leipiä. Ihan sikaa hyvää. Sienet ei oo ihan meikäläisen lemppari, joten sen takia annettava pikkusen miinuspisteitä. Mut heti kun otettiin sieni pois tosta tahnasta, niin aivan helvetin hyvää. En tiedä. Keksikää joku oma variaatio, tää oli meikäläisen versio. Tämmöset setit tällä kertaa. Pistä peukalo, jos tykkäsit videosta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.